muutti sieltä Espooseen ja Sakari Kuosmanen Kanarialle. Ja sitten on ihan valtakunnallinen tunnustus siitä, että paikkakuntana niin Suomen rumiin. Mutta minä en siitä käy, se on kauneus katsojan silmässä ja makuasiasta ei pidä kiistellä. Ja onhan se persoonallinen ulkomuoto, niin sehän voi olla ihan etuukin itselläkin, vaikka työelämässäkin, niin oli tuolla Suodenjoella monena kesänä ja joskus talvellakin niin mansikan poiminnassa, niin minähän yleilin siellä ihan kun sanoo tuo viljelijä, että kampee sinä vaan Tyyne pystympään sieltä, niin pysyy nuo räksän nuotamaan. Omalla luvalla tulin, kun ajattelin, että se kuitenkin vapaaehtoistyöntekijän näkökulmasta ihan hyvä olisi valottaa tätä nykyaikaa. Ja minullekin kulumoo on, että tässä toisessa loukassa on, ja kielapolkassa ja leudassa on jonnin verran. Että se tuntuu, jos ei muu, niin näin kun minä taivutan, ja sitten kierryn näin, ja sitten kuulajalaukset se tuppaa. Ja semmoinen tieto sitten olisi ilmoitusluontoinen asia, että jos nyt joku tarvitsee käydä vessassa, niin nyt ei pääse. Kahviin tultiin. Tosiaan hirveän kiva on ollut Siilinjärvellä olla mukana vapaaehtoistyössä, että minähän olen ollut monessa, että se oli semmoinen, linjasin heti, että kun läksin mukaan, että semmoinen ehtivä diakoniatyö, että yritin ehtiä mahdollisimman monen aikaan. Ja ensinnä kun on minulla tuossa ravintola-bisneksestä ollut kokemusta, niin minä sitten niin tuonne Kaderin puolelle, että lähetyspiiri ja muissa tilaisuuksissa, niin siellä kahvinkeitto-osastolla olin auttamassa ja se oli hirveän pitkä kokemus minulla siitä ravintola-bisneksestä. Koulun keittonassa olin muun muassa ollut sitä vuosia. Siellähän Jari tuli minulle tullut. Muistatko sinä kerran, kun menin ruokatunnille, että herrenneettä? Hän muistaa sen vielä hyvin, onneksi saatiin siitä jäi muuten ihan itselle aivan lempivirtänä se, onko se 616 se keitulavirsi? Kaikki, joissa henki on kiittävä etukohta. Ja jättää jälkensä muuten ihmisen keittolatyö. Aivan uskomaton. Ei ole pitkä aika, kun päiväkanssissa eräs Reino sanoi minulle, että Tyyne, ootko sinä ollut keittäjä? Ja minulla ihan värreet. Että missä se arvisi? Sanoi Reino, että kun sinä olet niin hämmentävän näköinen.